mutta niin kuin sanottu, erot ovat hyvin pienet. Ja sitten äsken haastattelussammekin ollut Ola Espinosa ja Arantxa Savez lähempänä kameraa. Eteenpäin hyppy. Taittaenhan nämä hypyt tässä vaiheessa ensimmäisillä 2 kierroksella tehdään. Eilenhän Savez otti pronssia tuossa naisten 10 metrin kisassa ja Espinosa jätettiin yllättäen ulos mitalleilta 45-6. Ihan okei pisteet ja kakkoseksi menee, mutta eihän siinä ole kuin 3,6 pistettä eroa Suomeen esimerkiksi, joten pienet erot. Brasilia, Nathalie Cruz, Nicole Cruz, niin kuin ymmärrätte, siskukset kyseessä. Ja he hyppäävät taaksepäin hypyn. Oikein hyvä. Molemmat tulivat ihan samaan kohtaan linjassa tuohon veteen, eli nyt tuolta sivusta kun tuomarit katsovat, he näkivät yhden hyppääjän käytännössä. ...45,6 pistettä ja he menevät yhdessä äsken hypänneiden Meksikon parin kanssa jaetulle kakkossijalle. Diana Zapeljeva